Hortolaisen matkaa todellakin vuoden 2004 voittaja on varmasti kova luulun. Turvavyöt päällensä, niin on aika lähteä liikkeelle. Bruno Venti Jobli, Andrea Cesi ja Alfa Romeo Alfetta GTV 6. Ja tuolta uusimmasta ikäkategoriasta, samaisesta kategoriasta, jossa Jari-Matti Latvalakin on ollut kaunilaisen vaiheen. Näin Volvo-pari lähtee hetken kuluttua liikkeelle ja hyvä, että tässä lähdössä tosiaan muistutetaan kuljettajia turvavyöstä, jotta ei jää vahingossakaan laittamatta. Toni Sihkonen, Arte Saarilahden kanssa on sarjakisoissa kuin täällä Lahdessa, mutta nyt kun tämä kilpailu ei ole perinteinen kansallinen kilpailu, niin Sihkonen lähtee sitten tallestansa akkusautoilla, hän voidaan sanoa, että Volvolla liikkeelle ja niin sitten vauhti liittää. On seuraavana vuorossa Jörn Myyberin kanssa, mistä Lahden kävijöistä. 32 autoa on lähetetty matkaan, eli tasan puolivälissä ollaan historiikin osalta. Heikki Viljanen Juha-Matti Monosen kanssa on seuraavana vuorossa omalla aurullaan. Ja kun saadaan Heikki Viljanen liikkeelle, otetaan numerolla 34 vuoron Rickin J-Pakin kanssa. Näin Jerry Buckley, jolta kysyisin, että millä siinä saataisiin Rick Ritchin roskittua sellaisen vauhtin, että mentäisi tuonne top 10 joukkoon. Ja mikä tahansa sijoitus kelpaa miehiä, että nauttivat taiva ajoistaan Suomessa. Ovat käynyt kannassa myös tuon ja jos haetaan lisää kokemusta, niin sitä tulee seuraavassa autossa. Numerolla 36 Sverre Nordreita Hämäläisen kanssa tulee kaikissa Lahden EM-historikeissa mukana. No, mehän ajettiin Volvolla, kun Demari kaasuttelee Keississä, mutta kyllä tää on oma auto ja kyllä tällä ajetaan. Mutta kiva tulla tänne, mä oon alusta saakka tosiaan kaikki ajanut ja onneksi kaikki tullut maaliin. Sama on tavoite taas. Kartturista se ei ainakaan jää kiinni. Reeta on käynyt hakemassa vauhtia tässä ihan joka viikonloppu ja viime viikonlopulta Jyväskylästäkin oli siellä oikein ruoskimassa ja harjoittelemassa. Niin sulla on hikinen ura kädessä. Kova se on, pitää kuria kyllä. Kyllä mä aisoit pysyn täällä ojien välissä. Näinköhän? Sverre lähtee matkaan ja erittäin hyvin on Sverre ajanut tänä vuonna, sillä Demarilla on tullut upeaa jälkeä ja nimenomaan Sverre on tuolla ykköskategoriassa ja pisteessä toisena. Ja jos kaikki hyvin näy, niin kyllä matkansa lähtevät taittamaan, he suuntaavat tiensä kohti Nastolaa ja Nastolasta sitten Vuolenkoskelle päin, josta löytyy kisan ensimmäinen erikoiskategoria. Tiedät siitä, mitä tapahtuu Lahden kilpailussa. Niin tänä päivänä on EM-osalta kuin 27. Suomessa maahantuojan autonova pyörit ihan omaa kilpailutallia, jonka 131 avartilla kisasi muun muassa Markus. Saapa nähdä, mihin vauhti tänä vuonna riittää. Toyota Corolla ei ole missään tapauksessa hullumpi peli tänne karkeloidi. Ja top 10 sijoitus ei varmasti ole ihan tuulesta temmattu. Ilmo Larjo Seppo Tuomisen kanssa tulee sitten samanmoisella Toyotalla lähtöviivalle. Ja Ilmo, keskeytysten putki pitäisi saada katkeamaan. Joo, nyt yritetään työntää tänään, päästään iltatauolla ja huomenna työnnetään sitä kovaa, yritetään saada hyvä sijoitus huomiselle aamulle. Nähdään taistelemassa top 10 sijoituksesta täällä Lahden teillä. Giuliano Calzolari, Silvio Stefanelli tulee seuraavana vuoroon omalla Fordillaan. He ovat ensi kertaa tempun RC-rallissa kolmannella voitolla vuonna 70 kaudella. Ari otti myös Escortilla suurajon voiton, joskin sitä ennen Kyösti Hämäläinen oli hämmästytty.
kisaan. Täältä se kaikki alkoi. Minimissään 30 starttia per vuosi, kun noita ajovuosia on takana jo aika paljon. Monta sataa eri kilpailua on kyllä Mattikin alla ja yhteinen tekijä on ainoastaan ollut tuossa. Mikäli kun tässä puhuin, niin nimenomaan printtipari, jonka nimen sopivasti juuri unohdin, on käynyt täällä jo. Tietiajat ei nyt päässyt sitten pikku teknisistä ongelmista johtuen mukaan. Ja sitten saadaankin jo viimeinen kuski mukailemaan. No joo, mehän ollaan lähestulkoon purkuauto, mutta koitetaan vanhaa rouvaa tuoda tässä ojien välissä. Mitenkäs vanha rouva tykkää tämmöisestä lämpimästä? Näin aloitamme sitten täällä jo maaliseremonia. www.tenap.net, sieltä online-rallipalvelu, josta löytyy tämän kisan tulospalvelu. Ja katsotaanpa ensimmäisestä erikoiskokeelta. Yksi auto, eli Jari-Matti Latvala on jo maaliin tullut. Aika ei vielä näy ja sen verran odotellaan, että saadaan